Menkää sijaan, saatana! Paha kulkoo, hyvä loukkasoolo. Li on moderni poliitikko, feministi, tasa-arvon kannattaja ja muutenkin vaan ihan jees. Miksi kannatat Liitä? Liitäkö? Niin, miksi? Koska Li on viimeinen toivo. Miksi kannatat Liitä? Koska Li kannattaa sitä, mihin minä valmistun ammatiltani, eli kulttuurialalle. Li puolustaa meitä taiteilijoita. Li on ainoa oikea vaihtoehto, jotta me voidaan saada kulttuurialat elämään Suomessa kunnolla. Kiitos. Hyvät ystävät, mikään ei muutu, ellei kaikki muutu. Tässä ja koko Euroopassa eletään nyt niin sameaa ja näköalatonta aikaa, että kaikki asiat olisi arvioitava uudelleen. Meitä kaikkia ihmisiä tarvitaan nyt yhteistyöhön tulevaisuuden rakentamiseksi Suomessa samalla tavalla kuin Espanjassa ja Kreikassa. Tilanne on nyt maailmassa sama kuin Tolkienin Taru Solmusten herrakirjoissa. Kun Mordorin piipusta nousee mustaa savua ja Sauronin sotajoukot ja örkit pullistelevat voiton riemuisina kilpiään, nyt tarvitaan voiton saamiseksi uutta iloista kansanrintamaa. Ihmisten, kääpiöiden, vuorenpeikkojen, samojen, hobittien, elttien ja Rohanin valkoisten ratsastajien epäpyhää allianssia. Sellaista me nyt tarvitsemme. Näin on! Miksi kannatat Liitä? Mä luotan Liihin, että se ruskea kirjekuori oli tarpeeksi sitä, että nämä tiehankkeet, jotka meiltä Varsinais-Suomessa on jäässä, niin sitten eduskunnassa seuraava vaalikunnalla toteutuu. Et mä oon kohdentanut tätä rahoitusta aika hyvin ja mä luotan siihen, että Lii, joka on kuitenkin tää vanha tieliikenteen ja yksityisautoilun ystävä, niin pystyy meidän Varsinais-Suomen opistuvan tiet pistämään kuntoon niin seuraava vaalikaudella. Niin, miksi kannatat Liitä? No kun Lii kannattaa meitä. Miksi kannatat Liitä? Hän on fiksu nainen. Miksi kannatat Liitä? Koska Li on sitä, mitä Suomi tarvitsee. No niin, siis mähän haluan äänestää Liitä sen takia, että mä haluan, että eduskuntaa tulee nuoria, älykkäitä, lahjakkaita naisia. Ja mä uskon, että Liillä on erittäin hieno tulevaisuus politiikassa vielä edessään, koska se on aivan älyttömän lahjakas ja sanavalmis, älykäs. Nyt tuomaa uuden pojan lalla. Poika katsoo yli olan, kujon pojan onni antaa ottaa itseään. Tyttö pelästyy, voisko lämpiä? Näyttöä ei ole siitä, että leikkaukset vähentää julkista velkaa. Sen sijaan on näyttöä siitä, että leikkaukset vähentää hyvinvointia ja lisää työttömyyttä. Sen takia pitäisi ottaa päinvastaiseksi lähtökohdaksi, kun me nyt lähdetään
miettimään, mitä talouspoliittisesti pitää tehdä ja ajaa tällaista talouspolitiikan suunnanmuutosta. Ja otetaan tavoitteeksi sen, että Suomi olisi hiilineutraali viimeistään 2050, niin että me tuotetaan kaikki meidän oma energia uusiutuvilla. Eli ratkaisu tähän ongelmaan ja myöskin niihin muihin ongelmiin, jotka liittyy meidän sosiaaliturvajärjestelmään, on luonnollisesti perustulo. Joka inhimillistäisi tai tekisi meidän sosiaaliturvajärjestelmästä inhimillisen. Se pitäisi myöskin olla sellaisella tasolla, että se parantaa ihmisten toimeentuloa nykyisestä, eli sen tavoitteena pitää myöskin olla köyhyyden vähentäminen. Ja sen rahoitukseen kytketään myöskin se, että rahoitetaan rikkaita, joilla on varaa enemmän. Eli kavennetaan tuloeroja samalla. Ja sitten neljänneksi vielä, mutta ei se mukaan viimeisenä. Mun mielestä Suomessa tarvitaan feminististä politiikkaa. Nämä on nyt pieniä konkreettisia esimerkkejä siitä, mikä mun mielestä on se, mikä pitäisi asettaa agendan kärkeen. Työttömyys, eli talouspolitiikan suunnanmuutos ylipäätään, ilmastokriisi, köyhyyden poisto, perustulo ja feministisen politiikka ylipäätään. Sen ei pysty tekemään yksi kansanedustaja tai yksi eduskuntavaaliehdokas, vaan sellainen työ vaatii aina paljon ihmisiä. Laaja vasemmisto, se vaatii kansanliikettä, se vaatii poliittisia kampanjoita, jossa on mukana paljon enemmän ihmisiä kuin ne, jotka toimii sen kampanjan puhuvana päänä. Mutta kansakunnan edun nimessä me kaikki kannatamme häntä kansanedustajaksi. Eläköön kevät! Viivat Zapata! Eläköön toivo! Vivat Zapata! Eläköön Li Andersson 130!